Yli 20% maapallon maapinta-alasta on ruohostomaata. Etelä-Amerikan ruohostomailla, pampalla, kesä on kuuma ja talvi lauhaa. Pohjois-Amerikan pehmeälinjaisesti kumpuilevilla preerioilla viihtyy monipuolinen kasvi- ja eläinmaailma. Aasian sisäosista Euroopan kaakkoisosiin ulottuva arovyöhyke on maapallon laajin yhtenäinen ruohostoalue. Etelä-Afrikan ylängöille levittäytyviä ruohostomaita kutsutaan veldeiksi. Itä-Afrikan kautta vuoden lämpimillä savanneilla vaeltelevat suuret ruohonsyöjien laumat. Euraasian arot. Tämä on maailman laajin yhtenäinen ruohostomaa. Se ulottuu Keski-Aasian poikki Etelä-Venäjältä Kiinaan ja peittää noin 4 miljoonan neliökilometrin laajuisen alueen. Läntisen puolen aroilla talvi on kylmä ja kesä lämmin. Idässä on kylmempää ja vettä sataa vähemmän. Suuri osa aroja on otettu viljelyskäyttöön, minkä seurauksena monet ruohoa syövät eläimet ovat kuolleet sukupuuttoon. Suslikit ja murmelit ovat tyypillisiä arojen kaivautujia. Pohjois-Amerikan preeriat. Tämä suunnaton ruohostoalue käsittää Yhdysvaltain keskiosat ja osia eteläisestä Kanadasta. Keväällä ja kesällä kukkaloisto on runsas. Suuri osa alueen hedelmällisestä maaperästä on joko peltoa tai laidunmaata. Kesällä lämpötila nousee yli 35 asteen ja talvella se laskee alle miinus 30 asteen. Vuotuinen sademäärä vaihtelee 50-100 mm välillä. Etelä-Amerikan pampa. Tämä laaja pensaikkoinen ruohostomaa ulottuu Argentiinan poikki Atlantin rannikolta Andeille ja kattaa noin 765 000 neliökilometriä. Ilmasto on enimmäkseen kuiva. Kesät ovat kuumat ja talvet leudot. Idässä sadetta saadaan enemmän kuin lännessä. Luonnonvaraisesta kasvillisuudesta on enää vähän jäljellä, koska pampaa käytetään laidunmaana ja peltona. Pampan eläimiin kuuluvat lentokyvytön nandu ja tunneleissa elävät jyrsijät, viskatsat. Etelä-Afrikan ruohotasangot. Loivasti aaltoilevan veld on vallitseva ruohostomaa Etelä-Afrikassa 200-2000 metrin korkeudessa. Vettä saadaan vähän tai kohtalaisesti. Talvi on leuto ja kesäpaikoin hyvinkin kuuma. Monet nisäkkäät ja käärmeet ovat kuolleet maatalouden ja salametsästyksen vuoksi sukupuuttoon. Vaippa, sakaali ja korvakoira kuuluvat veldin peruslaistoon. Euraasian arot. Tämä Itä-Afrikan savanni. Itä-Afrikan savanni ulottuu silmän kantamattomiin laajana ruohostomaana, jota matalat puut ja pensaat paikoitellen elävöittävät. Siellä vaeltavat ruohoa ja kasveja syövien eläinten valtavat laumat, jotka puolestaan tarjoavat ravintoa petoeläimille, kuten leijonille, gepardeille ja korpikotkille. Kuiva ja sateinen kausi vuorottelevat savannilla. Kuivana kautena monet eläimet vaeltavat pitkiä matkoja löytääkseen ruokaa ja vettä. Gepardi. Virtahepo. Vihermamba. Luonnon tasapaino. Ravintoketju. Tietoa ja tilastoa. Ilmasto.
Euraasian arot. Tämä on maailman laajin yli puolet maapallon eläin- ja kasvilajeista elää trooppisissa sademetsissä. Kaakkois-Aasian sademetsät ovat kuuluja monipuolisesta kasvimaailmastaan ja niissä asustaa monia harvinaisia eläinlajeja. Afrikan suurin sademetsäalue sijaitsee Kongon altaan alueella. Keski-Amerikan sademetsät ovat elintärkeitä monille muuttolinnuille. Niissä elää yli 800 lintulajia. Venezuelan ylänköjen sademetsät ovat lähes jatkuvasti kosteiden sumupilvien verhoamia. Amazonin allas Etelä-Amerikassa käsittää maailman laajimman yhtenäisen sademetsäalueen. Venezuelan sademetsät. Venezuelan kaakkoisosiin on eroosion tuloksena jäänyt jyrkiksi torneiksi korkeita, tasalakisia vuoria. Näiden tepuivuorten lailla ja jyrkillä rinteillä elää kosteissa sademetsissä ainutlaatuinen kirjo kasveja ja eläimiä. Angel Falls Venezuelan sisäosissa on maailman korkein vesiputous. Vesi virtaa tasalakisella ylängöllä syöksyäkseen yli kilometrin korkeudelta vuoren rinnettä alas. Hienoinen vesisumu leijailee alati ilmassa ja kastelee ympäröivät rinteet. Putousten juuressa kasvaa tiheä sademetsä. Vesi, lämpö ja auringonvalo synnyttävät ihanteellisen elinympäristön useille kasvi- ja eläinlajeille. Keski-Afrikan sademetsät. Kongon allas muodostaa Afrikan laajimman yhtenäisen trooppisen sademetsäalueen. Kasvillisuus ei ole yhtä monipuolinen kuin Kaakkois-Aasiassa tai Etelä-Amerikassa. Metsäteollisuus käyttää raaka-aineena etenkin mahonkia ja lähisukuisia puita. Näistä tiheistä metsistä löydettiin vuonna 1901 okapi tieteelle uutena eläinlajina. Kaakkois-Aasian sademetsät. Kaakkoisen Aasian sademetsien kasvillisuus on tavattoman monipuolinen. Pelkästään Malakan niemimaalla puulajeja on yli 2500. Näissä metsissä asustaa monia hyvin harvinaisia eläimiä, kuten tiikeri sekä oranki, joka on kasveja ja hedelmiä syövä kädellinen. Keski-Amerikan sademetsät. Keski-Amerikan maisemalle ovat luonteenomaisia alavat rannikkotasangot, joita reunustavat jyrkät tuliperäiset vuoristot. Muinoin koko alue oli metsää, mutta viime vuosikymmeninä suurin osa metsistä on kaadettu. Säästyneiden metsien luonto on tavattoman monipuolinen, etenkin lintulajistoltaan. Costa Rican keskiosien korkeat vuoret vastaanottavat mereltä tuulten mukana kulkeutuvan kosteuden. Suurin osa siitä laskeutuu alas ympärivuotisena sateena. Puut ja muut kasvit kasvavat kosteassa ja kuumassa ilmanalassa tiheäksi, läpipääsemättömäksi viidakoksi. Venezuelan sademetsät. Amazonian sademetsä. Amazonian sademetsässä elää enemmän eläin- ja kasvilajeja kuin missään muussa elinympäristössä maapallolla. Sademetsässä on ainainen kilpailu auringonvalosta. Kasvillisuus on jakaantunut selvästi erottuviksi kerroksiksi. Monet eläimet, kuten tukaanit, papukaijat ja kolibrit, elävät puuston latvaosissa, missä on runsaasti kukkia, siemeniä ja hedelmiä ravinnoksi. Tapiri puolestaan asustaa metsän pohjalla ja käyttää pitkää kuonoaan sekä teräviä kaivuukynsiään ravintonsa etsimiseen. Kolmivarvas laiskiainen. Iguaani. Luonnon tasapaino.
Ravintoketju. Tietoa ja tilastoa. Ilmasto. Meret peittävät yli 70% maapallon pinnasta ja muodostavat maailman laajimman elinympäristön. Syrjäisillä Galapagos-saarilla on kehittynyt eristyksessä muulta maailmalta monia erikoisia kasvi- ja eläinlajeja. Kalifornianlahden lämpimissä ja suojaisissa vesissä viihtyvät merileijonat sekä valaat. Uuden-Seelannin rannikkosaarilta ovat Mannermaalla aiemmin asustaneet eläinlajit löytäneet turvapaikan. Norjan rannikon syvät vuonot ovat tärkeitä kalojen kutuvesiä. Skotlannin rannikot pohjoisella Atlantilla ovat runsaskalaisia ja niille onkin keskittynyt eräitä suurimpia merilintujen yhdyskuntia. Galapagossaaret. Kuivat ja tuliperäiset Galapagossaaret sijaitsevat päivän tasa-ajalla. Syrjäisyyden vuoksi saarille on vuosimiljoonien kuluessa kehittynyt oma erityislaatuinen eläimistönsä, johon kuuluu jättiläiskilpikonnia, merileguaaneja, lentokyvytön merimetso, erikoisia sirkkuja ja maapallon pohjoisimmat pingviinit. Galapagossaaria peittävä laava on purkautunut aikanaan saarten keskellä sijaitsevien tulivuorten uumenista ja jähmettynyt merenrantaan ulottuessaan. Rannikolla sataa vähän tai ei lainkaan, joten ilmasto suosii vain kuivuutta kestäviä kasveja. Meri tarjoaa kuitenkin runsaimmitoin ravintoa sekä linnuille että rannikon merieläimille, kuten merileguaaneille. Norjan vuonot. Norjan rannikolla on syvälle sisämaahan tunkeutuvia jyrkkäseinäisiä vuonoja. Ne muotoutuivat aikoinaan merelle virranneiden suurten jäätiköiden massan alla. Vuonojen tyynet vedet tarjoavat ihanteellisen kasvupaikan monille meriruohoille. Ulompana merellä kalliosaarilla pesii lunnien, kiislojen ynnä muiden merilintujen valtavia yhdyskuntia. Norjan vuoristoisen länsirannikon maisema on syntynyt jääkaudella vahvimman jäätiköitymisen aikana. Rantaviivaa rikkovat syvälle sisämaahan työntyvät vuonot jyrkkine rinteineen, joita jäätiköt ovat aikanaan muovanneet. Vuorenrinteiden vesiputouksista ryöppyä vettä näyttävimmin keväällä, jolloin paksut lumikerrokset sulavat. Uuden-Seelannin rannikko. Uuden-Seelannin rannikko on täynnä vastakohtaisuuksia. Pohjoissaaren kärjessä on lähes subtrooppinen ilmaston mangroveja kasvavine vuorovesilahdelmineen. Etelä-saaren länsirannikko on 1000 kilometrin matkalta karua vuoristoa jyrkkäseinäisine vuonoineen, leveine laaksoineen ja autioine hiekkarantoineen. Aiemmin saari oli erikoisten kotoperäisten eläinlajien koti. Monet niistä ovat hävinneet sukupuuttoon. Kalifornian lahti. Kalifornian niemimaan ja Meksikon mantereen väliin jäävä pitkä Kalifornian lahti on rannoiltaan puoliaavikkoa. Kuumaan päiväsaikaan eläimiä ei juuri näy, mutta lahden kirkkaassa vedessä viihtyy suuri määrä kaloja sekä niitä saalistavia merileijonia ja pelikaaneja. Lahden laguunit ovat tärkeitä harmaavalaiden lisääntymispaikkoja. Galapagossaaret. Pohjois-Atlantin rannikko. Skotlannin jyrkillä kalliorannoilla viihtyvät eräät maailman suurimmat merilintujen yhdyskunnat. Vaikka ankarat myrskytuulet ja rantakalliota vasten lyövät aallot riepottelevat rannikkoa kaiken aikaa, siellä elää monenlaisia eläimiä ja kasveja. Rannikkovesissä ui suuri määrä erilaisia kaloja. Jotkut asustavat pintavesissä, toiset taas viihtyvät pelkästään merenpohjan tuntumassa.
Luonnon tasapaino. Ravintoketju. Tietoa ja tilastoa. Ilmasto. Pensasmaita syntyy trooppisille ja subtrooppisille seuduille, missä kesä on kuuma ja sademäärä vähäinen. Etiopian kautta vuoden lämpimät pensasmaat Afrikan itäosissa sijoittuvat savannien ja kuivien aavikoiden välimaille. Välimeren rannikkomaisemaa eteläisessä Euroopassa hallitsee runsas pensas- ja ruohokasvillisuus, jonka suojissa viihtyy monipuolinen eläimistö. Pohjoisen Argentiinan sisäosia hallitsevat runsaasti piikkisiä kasveja ja pensaita käsittävät kuivat pensasmaat, joista Etelä-Amerikassa käytetään nimeä Chaco. Eteläisen Kalifornian pensasmailla vallitsevat leudot ja kosteat talvet. Niillä versovat runsas varpukasvillisuus sekä monet matalat pensaat ja pensasmaiset puut. Australian pensasmaat ovat todennäköisesti maapallon laajimmat. Ne koostuvat pääosin karkeista ruohokasveista ja eukalyptuksista. Kalifornian pensasmaa. Pensasmaata on Kalifornian eteläosassa. Siellä altaat ja ylätasangot ovat kesällä kuivia ja kuumia, talvella leudohkoja ja sateisia. Vuotuinen sademäärä on 250-500 mm. Pensaspalojen vaara on kuivan kesän aikana alituinen uhka. Eräiden pensaspaan kasvien siemenet kuitenkin itävät vasta pensaspalon jälkeen. Alueella tavataan muun muassa viiriäisiä ja maaoravia sekä kettuja ja muita saalistajia. Pohjois-Argentiinan pensasmaa. Gran Chaco on kuiva tasanko Keski-Amerikan sisäosissa, Pohjois-Argentiinassa, Boliviassa ja Paraguayssa. Suuri osa Gran Chacosta on kuivaa trooppista pensaikkoa ja piikkimetsää, espinaalia. Piikkimetsässä on paikoin mahdoton kulkea. Eräänkin kasvin piikit ovat jopa 30 senttimetriä pitkiä. Talvi on kuiva. Kesällä sataa paljon, mutta vesi haihtuu kuumassa ilmassa nopeasti. Välimeren pensasmaa. Pensasmaata on Espanjasta Israeliin ulottuvalla Välimeren rajoittuvalla alueella lähinnä kukkuloilla ja vuorten alarinteillä. Talvi on tällä ilmastoalueella leuto ja sateinen, kesä kuuma ja kuiva. Välimeren pensasmaalle leimallista kasvillisuutta ovat kuivuutta sietävät puut ja pensaat, kuten oliivi, viikuna ja myrtti. Kun kasvillisuus kesällä kuivuu, pensaspalojen vaara on suuri. Välimeren pensasmaassa tavataan parhaimmillaan paljon eläinlajeja, joista villisika ja alppikauris ovat erikoisimmat nisäkkäät. Etiopian pensasmaa. Itä-Afrikan pensasmaa on savanni- ja aavikkoalueiden välissä. Pensasmaassa kasvaa lähinnä vain kuivuutta kestäviä puita, esimerkiksi akaasioita ja mirhoja, sekä taajaa pensaikkoa. Sadetta saadaan vain 300-500 mm vuodessa, suurin osa heinä syyskuussa. Ilmasto on kautta vuoden lämmin. Tammikuun keskilämpötila on 27 astetta, toukokuun 38 astetta. Itäisen Afrikan pensasmaassa tavataan norsuja, kirahveja ja monia muita isoja kasvinsyöjänisäkkäitä sekä leijonia. Kalifornian Australian pensasmaa. Australian sisäosa on laajaa ja avointa ruoho- ja pensasmaata, jonka tasaista maisemaa rikkovat vain muutamat kalliopaljastumat. Kasvillisuus koostuu kuivuutta kestävistä ruohoista
ja jokivarsien eukalyptuspuista. Päivän kuumimpaan aikaan eläimet hakeutuvat suojaan onkaloihin ja kivien alle. Iltapäivän lopulla ne tulevat esiin koloistaan ja lähtevät etsimään ravintoa. Koala. Kauluslisko. Luonnon tasapaino. Ravintoketju. Tietoa ja tilastoa. Ilmasto. Vuoristoja esiintyy kaikissa maanosissa ja niissä asustaa huomattavan rikas eläin- ja kasvimaailma. Maailman korkein vuori Everest sijaitsee Aasiassa, maailman mahtavimmassa vuoristossa Himalajalla. Eteläiseen Keski-Eurooppaan levittäytyneelle Alppien vuoristoketjulle ominaisia piirteitä ovat jyrkät rinteet ja lumipeitteiset huiput. Afrikan luoteisosissa kohoavat Atlasvuoret erottavat kostean ja viileän rannikkokaistaleen kuivasta Saharasta. Etelä-Amerikan länsiosaa koko matkan reunustavat Andit ovat maapallon pisin vuoriono. Läntisessä Pohjois-Amerikassa sijaitsevien kalliovuorten maisema rakentuu korkeista vuorenhuipuista ja jäätiköiden muovaamista jyrkkärinteisistä laaksoista. Himalaja. Himalaja on maailman mahtavin vuoristo. 2500 kilometrin levyinen Himalaja sijaitsee Intian pohjoisosassa ja vaikuttaa ratkaisevasti laajojen alueiden ilmastoon. Vuoriston pohjoispuolella vallitsevat kuivat olot. Eteläinen puoli saa runsaasti vettä. Alarinteellä rehottavatkin sademetsät, hieman ylempänä lehti- ja havumetsät, vielä ylempänä alppiruusu- ja bambumetsät ja tämän jälkeen noin 4 kilometrin korkeuteen saakka alppiniityt. Andit. Korkeiden vuoren huippujen ja ylänköjen ketjun muodostava Andit on maailman pisin vuoriono. Se kulkee Etelä-Amerikan länsireunaa koko sen pituudelta, 7200 kilometriä. Monet huiput ovat yli 6 kilometriä korkeita. Andien ilmasto ja kasvillisuus vaihtelevat alueittain huomattavasti. Vuoriston läntisillä alarinteillä on päiväntasaajan seudulla sademetsää, huipulla vain lunta ja jäätä. Andeilla on paljon lintuja ja muita eläinlajeja, joita ei tavata muualla. Tällaisia ovat muun muassa laama ja silmälasikarhu. Atlasvuoret. Tämä vuoristo ulottuu lähes 2000 kilometrin levyisenä Afrikan luoteisosien poikki Marokosta Tunisiaan. Atlasvuoret jakavat alueen kahteen erilaiseen ilmastoon. Rannikkokaistaleilla sataa talvisin vettä, mikä saa rosmariinit, laakeripuut sekä muut puut, pensaat ja ruohot kukoistamaan. Saharan puoleiset rinteet pysyvät kuivina ja karuina, kuten niihin rajoittuva autiomaa. Alpit. Läntisen Euroopan hallitsevin vuoristo, Alpit, muodostaa 1200 kilometrin pituisen rajan Italian ja Saksan välille. Syvät laaksot ja jyrkät rinteet luonnehtivat tätä vuoristoa, jonka korkein kohta, Mont Blanc, ulottuu noin 4500 metrin korkeuteen asti. Alppien kasvillisuus muuttuu korkeuden mukaan. Alemmilla rinteillä kasvaa lehtipuita, ylempänä puolestaan havupuita. Tämän jälkeen tulevat alppiniityt ja karut kalliorinteet ennen korkeimpien huippujen ikilunta. Ylhäällä Alpeilla maasto on kallioista ja lumen peitossa kautta vuoden. Suuret jäätiköt peittävät laajoja alueita vuoriston huipulla. Vain harvat eläimet ja kasvit tulevat toimeen näissä olosuhteissa. Varmajalkainen vuorikauris pystyy kiipeämään jäisillä rinteillä ja sen paksu turkki suojaa sitä kylmyydeltä. Sulavan lumen vedet virtaavat vuolaina rotkoissa, jotka ovat muovautuneet tuhansien vuosien saatossa.
Sulamisvesi löytää lopulta tiensä Euroopan suuriin jokiin, kuten Tonavaan ja Reiniin. Himalaja. Kalliovuoret. Yhdysvaltain läntiseen vuoristoalueeseen kuuluvien kalliovuorten eläimistö on hyvin monipuolinen. Alempien rinteiden havumetsissä ja avoimilla ruohoniityillä asustavat muun muassa harmaakarhu, puuma ja piiskujänis, jäniksen pieni sukulainen. Korkealla vuoristossa, missä lämpötila on selvästi alempi, viihtyy komea paksusarvilammas. Se liikkuu varmoin jaloin kivisillä rinteillä. Maakotkat kaartelevat korkealla niiden yläpuolella. Ursa. Luonnon tasapaino. Ravintoketju. Tietoa ja tilastoa. Ilmasto.